No entäs tää talouselämä sitten? Miten lama on vaikuttanut teidän elämään? No ei se eläkeläisellä paljon vaikuttanut, mutta tietysti se hankaluttaa paljon. Millä tavalla? Elämistä. Elämistä hankaluttaa. Tulee kaikki paljon tiukemmaksi. Tiukemmaksi ja muuta sellaista. En mä tiedä, onko ne mitään lamaa missään. Se ei ainakaan siltä näytä. Ei ole tuntunut omassa elämässä? No ei mitään, ei mitään erikoisemmin. No, vähän heikolta. Mitä se on tehnyt? No lomautetaan varmaan nyt meikäläinenkin Helsingistä. Sitten kävellään taas. Kyllä mä sitä kohtaisi tuolla työttömin, kun tuokin loppuu tuo yhtiön, että tossa noin selunteko. Et sitä se vaikuttaa. Eli ei hyvältä näytä? Ei näytä hyvältä. No laamaa vaikuttaa toisilla, vaikuttaa toisille ei. No onko teillä vaikuttanut? En mä vielä tiedä. Ei vielä ollut kummempaa. No ei se nyt vielä. Ei se vielä niinku vielä on vaikuttanut muuta kuin se, että sen, että tuon noin hiukan tarkemmin täytyy tuota taloutta osa pitää, että tuon noin ei semmosia pitki suunnitelmia ei voi tehdä, että tuon noin. Se on ihan selvää, että kun ei tässä tiedä 2 viikkoa, se on aina se tiliväli ja loput on sit tuon noin aina arvauksen varaiset. No kyllä, se tietysti vaikuttanut. 30 vuoden työrupeamme aikaa nyt kävellään torilla. Eli on tullut lomautuksia? Joo. Kyllä, kyllä. Ja se ei varmasti mieltä kovin iloiseksi pistä. No ei, ei kieltämättä ei. Kyllä se on vaikuttanut hyvinkin. Nyt joo, sit on nyt 4 kuukautta aikaa, kun mä olen jo kävellyt, niin toi on jotenkin päässyt tasapainoon. No se on sieltä vaan vaikuttanut. Nyt tulee niin toistaiseksi pakkolomaan ja ilmeisesti lopputili tulee tammikuussa. Tässä vaan kävellään. No mitä pitäisi tehdä, jotta tämä asia saatais muutettua? Yleensäkin, niin onko sulla mitään lääkkeitä tähän? No ei ole tällä hetkellä, ei ole kyllä. Tuntuu, että ei ole kellään muillakaan niitä lääkkeitä. En mä oikein osaa kyllä tohon vastata. Kiitos. Ei mitenkään. Ei mitenkään? Ei mitenkään. Tuleeko vaikuttamaan? Hyvin todennäköisesti, jos tulee tämä matkustajan verran. Ja sitten ei paljon mennä, tai mennään, mutta maksaa vähän enemmän. Niin, tai loppuu työ sen takia. Ahaa, missä työssä oot? Laivalla, matkustalaitos. Niin, onko se niin paha tilanne tosiaan, että jos verot tulee, niin sieltä putoaa ihmisiä pois? On. Onko asiasta puhuttu sitten teidän työmaahan? Ei, mutta pitäis ton nyt jokaisen tietää jo. Ihan selvä asia. No en mä tiedä, onko vero nousi ja multa. Sen teki mun eläkkeestä, verot nousi jo. No, miten tämä veron nouseminen, oliko nousu niin paha? No ei se niin kauhea ollut, että sitten pärjän on tässä vielä. No ei se tähän mennessä ole vielä vaikuttanut yhtään. Mä olen elänyt ihan saman tavalla kuin tähänkin asti. Eli ei ole työpaikalla ollut mitään eikä muutenkaan? Ei ole työpaikalla ollut mitään erikoista ja tuskin tulee olemaankaan. Selvä. No se on vaikuttanut sillä lailla, että tässä ollaan ilmana työtä. Että lähinnä niin sitten tämmöistä lisäkoulutusta hankkimassa ja sit optimistisesti sit yritetään löytää uutta hommaa sit joskus tässä talvella. No mitä sä haluaisit sanoa näille päättäjille, jotka nyt purkaa tätä sumaa? Voi hyvänä aikapas heti vaikea kysymykseen. Tässä mä niille nyt sanoisin sitten, en mä oikein osaa sanoa. Ainakin ministereillä saisi sitten, jos näitä palkkoja alennetaan, niin he saisi sitten kans yhtäläisesti pudottaa omista palkoistaan, mutta kyllä se aika uskomattomalta asialta kyllä tuntuu tämä palkanalennus muutenkin, mutta toivottavasti he nyt sitten saavat jonkunnäköisiä järkeviä ratkaisuja aikaiseksi. No se nyt ei varsinaisesti ole minun vaikuttanut, kun mä olen ihan kotiäiti tällä hetkellä. Sitten tietysti jos mä lähden töitä hakemaan, niin niitä ei nyt varmaan tällä hetkellä saa. Ei ole näkynyt sitten tässä talousrahastossa vai? No, ei se nyt mulla tällä hetkellä ole näkynyt vielä, mutta ihan lähipiirissä kyllä on semmoisia tapauksia, kenellä on vähän enemmänkin näkynyt se. Mutta just meillä ei ole mitään velkaa eikä semmoista, että se tietysti aina vaikeuttaa tilanne, mitä enemmän menoja. No ei se ainakaan suuri tosin ainakaan vielä. Mun mielestä mä en. Ei ole työpaikan menetystä tiedossa tai? Ehkä olisi voinut olla, jollei olisi tullut meidän pikkusta. Sitten olisi ehkä joutunut loppuun.
lomauttaa työpaikalla. Olisi ehkä joutunut tekemään lomautuksia työpaikassa. Joo, eli kun sä jäät äitiyslomalla ja niin poispäin. Niin, toivottavasti jotain apua oli. No onko se näkynyt sitten muuten talousrahoissa sillä lailla, että jollakin tavalla? No, en mä tiedä. Ei se nyt paljon ole näkynyt mitenkään. Ei se oikein ole. Selvä. Kiitoksia. On se näkynyt. Saatiin kyllä noin matkakorvaukset saatiin kyllä takaisin, mutta ei kai siinä muuten mitään. Työttömiä on lisää tullut. No ei mulla ainakaan muuten ole, paitsi että koulunkäynnisysteitä ei saa mitään monisteita nähdä, että täytyy kai kirjoittaa. No. Ei ole näkynyt mitenkään. Ei millään tavalla? Ei. No, jos ei osaa huomaa, niin kyllä semmoista pientä kallistumista on ollut noissa elintarvikkeissa ja kulutushyödykkeissä ja muissa. Että niitä on tuota noin, ehkä ei siinä määrin enää käytetä kuin joskus, että vähän tuota noin vähennetty. Ja en mä tiedä, ei se, ja vaatetuksessa on ehkä vähän tota noin, katsotaan hiukan mitä tuota noin ostetaan, mutta ei muuten, että kyllä tässä nyt vielä on autolla ajeltu ja jotain poskeenkin saatu. Ei se oikeastaan vaikuttanut millään tavalla. Vielä. Eli ihmiset ostaa tavaraa edelleenkin? Kyllä. Ihan normaali tahti.